10 000, 12 000 luokkaa, niin rupeaa saamaan noin 8 000. Pannee peili omalle katolle. Niin, no se on tietysti. Ja se oli siinä mielessä parempi se oma peili. Kyllä tullaan nyt vähän tonne Tuolla sisällä on vähän viileämpää. Niin varmaan onkin. Tässä paistuu. Tää on mummu, kun tää on vähän semmonen, ne jalat pitää aina vähän kippirellä. Niin. No anna siitä nyt, niin saat. Tarkenee autossa ja ulkona. No niin, tervetuloa nyt. Terve. Se on kova poika. No niin, kiitoksia. Mikä hyvä näkyy? Joo, oli. Mitäs tuntuu? No, samalta se tuntuu kuin eilen. Joo, mä en muista. Joo, kyllä. Olkaa siinä nyt. Joo, siinä nyt on. Onneksi olkoon, tervetuloa tänne miesten joukkoon. Emäntä! Leila! Voi kauheeta, kiitos! No miehet tuo mulle kukkia, kiitos. Tuu mummo tänne kuvaa, mummo ja pappa. Kuvaa. Terve! Terve ja onnea! Tälle puolelle ja terveyttä ja tervetuloa. Joo, kiitos. Ei oo pönnä! Näin halaa. Puolikas ylös, siihen tyköön, niin se rupeaa tuntua miehille. Joo. Tää tuolla sisällä. No rouva tänne kiristelemään. Pojat, no niin, anna ja Niin. Soitittavat kuvattavat. Niin kuin Mari Mähiä sanoi äsken Pekalle, että perässä et pääse. Pekka sanoi, että pian hän saa sun. Joka päivä yhtä paljon. Minusta mä oon niin Tuo sisäisesti sanoi. Anna oli tuossa. Joka päivä jokainen yhtä paljon. Jokainen päivä on jokainen yhtä paljon. Lisää kiloja jälkeen. Joo, täällä on jotain lisää. Joo. Tää on pelkkää seinäkelon osia. Joo, tulee sun päälle. Aina pitkiä. Näin on. Pudottelee nyt sitä Kannattaa tulla kattoon ensin, että voiko sitä tilata. Se oli kauhean kalliskin vielä. Joskus on hieno kun ruiskuun, kato unohtuu ja näyttää silti miettiä. Niin varmaan on kyllä. Suuttimet on mitään tekemättä. Tulee meidästä mäjästä kiinni vai? Me varmaan ottaisin ylös alas. Mutta niin kuin tuossa rannassakin ne on, jotka varmaan on järvessä juuret, ne on isokkoja. Ja niissäkin on, ei oikein vihtaa koivuja, aina Otan osaa. Katsotaan nyt, pääseekö niin pitkälle. Kiitos ja tervetuloa. Tervetulemassa. Kuka ottaa kahvetta? Tämä juonta pois. Ei, menee nopeammin. Niin, haittaa. Kyllä se nyt haittuu tällä ilmalla. Kyllä. Saavilla vietiin siitä lähteestä toisena keskellä. Joo. Mä tarvitsin siitä sitä vettä sinne vetkaaseen, joka oli siinä poikittaisen. Siellä yläpuolella. Joo. Siellä mä ajattelin kummallapuolen puolella, kun lähdit ylös kaivolta, niin kummallapuolen oikealla puolella.
Katsoin TV:stä joskus se vuodeksi laulu Helmaton vuosi. Mitä nyt oje se kamera? Eikös toi... Vaan suoraan tulla. Tietysti. Kaikista paremmin. Mistä se sitten Vie siihen ulkomaisreunaan. Se on joskus, meidän oli kauheasti ollut jonkun mukana. On vähän huono siirtyä. Ja mä fruuttasin sen, että loppaa. Leila on oppinut sulta kryptillisiä. Äiti on käynyt täällä varmaan nyppimässä. Leila on itse korjaa kaikki. Leila on itse perään. Niin, taisi olla koko maa. Me aina haaveilin, että täytyy koko maa. Niin, se olisi paljon helpompi. Leila on paljon paremmassa kunnossa tähän kuin meidän, kun me... Mulla on niin kuivaa ollut. Nyt se osaa panna suuset ilman hentoa. Pidä puhe. Ota nyt mummusta vaan kuvaa kauheesti. Älä nyt niin kauheasti viitti kuvata. Piikki oli pistetty ensimmäinen kerran viikon päästä uudestaan, niin sanon kysyä, että kuinka siellä polvi jaksaa. Niin mä sanoin, että oikein hyvä, mutta naha mulla on paha. Mä sanoin, että mikä sinun nahassa ei mä sitten kerro ja sanoin, että ei semmoista pidä kärsiä. Ja sen jälkeen se kirjoitti mulle reseptiä ja sitä on vielä. Sitä lääkittynä uusi. Ja muistan, kun sä olit nuori, niin sä aina joit semmoista valkoista kamalaa lääkettä. Kauheasti monta pulloa. Joo, aina soi suupieli valkoisena. Niin, Ei varmaan. Mutta siinä älä nyt enää vaan ilmaa pois, kun menee haasuun niin kauheasti. Eila jäljitä, mutta juu, se on ihan puhdas. Myllymaan Eilalla oli, kun mentiin uimaan. Pari. Mä panen kortisonia tuohon vähän. Hups. Nähkää se mun. Tää on kyllä niin hieno ruusu. Tässä on sellaisia ruuseita, joka on niin ihana, että tää on ihan mitä kaiken hienompia. Tätä ei saa kuin paljon ollenkaan. Mutta sitten se kuki, että tästä ei ponnistu. Terve. Pekko. Älä kuvaa. Mua ärsyttää. Ei voi rentoutua ollenkaan. Hirveetä piinaa. Bottomless pit, that was black. My hands was made strong by the hand of the Almighty. We're forward to this generation. I have been I want you there to see these songs of freedom. Is all I ever redemption songs, songs of freedom, songs of freedom. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our minds. I've no fear for atomic energy load. None of them can stop at the time. How long shall they kill our progress? And while we stand aside and look, yes, some say it's just a part of it. We got to fulfill
I want you here to sing these songs of freedom. Was all I ever had. Redemption song. Redemption song. Redemption song. Tosi kaunis. Lippu. Järve ei pahasti näe. Järveen näkyy pikkasen. Nuppulinnakoivun takana. Siinä on se pyöräpää. Taitaa olla vähän liian kirkasta tonne. Kyllä niemen kärki. Isä taitaa olla 50-vuotistunnelmissa. Rupee tommalla vänkkäämään. Ne, jotka tekee, niin se on vaan se kova laki, että ne, jotka tekee erilaista musiikkia, ne pääsee esiin. Koska se on Johan ne pääsee. nykypäivänäkin kaikki pääsee. Niin, no Ei päässyt Minäs kattoon puuta. Nääkin Matti ja Teppo päässyt näitten kaikkien esille. joo, mutta nehän tekee Ihan erilaista kuunneltavaa. se on ihan periaatteessa samoissa aineissa. Ihan erilaista Se on suomalaisen korvaa. What is this? This is a paita. Ja Simon rekisterinumero oli Häväkseen, Esa ja Vesa. Nyt tulee vene. Siellä on joen pohja. Järvi loppuu tonne. Jaha, Mäkisen mökilläkin on porukka. Pikkusaari. Kari Saunamäki. Järvisen veneet. Aha. Vähän pieni kuvakulma täältä.